Mutta mistä, mistä, tämä nimi ja miksi ihmeessä kalsari bisniksi? Lyhyesti sanottuna. Niin Ei lyhyesti, anna <laughs> mennä vaan pitkän kautta. No, kaikki lähti perseestä. <laughs> perseestä <laughs> tulee vuodesta parhaat jutut. Kaupat? Kyllä. Ihan tota, sattuma, ihan kauppa. 2014 olin tota, silloisen silloin työkaverin kanssa New Yorkissa. Tällä sitten Central Parkin aamulenkillä aloitettiin ensin. Eka aamu, kauhean helleaalto ennen kuutta juoksemaan sinne. Ja myöhemmin, kun lähtiin pois, niin tota, ystäväni Masa oli siinä, vähän käveli huonosti ja, ja tota, ilmoitti, että voisi lopettaa jo. Ja mentiin hotellihuoneeseen takaisin. Silloin jaettiin hotellihuone. Se oli varmaan viimeinen kerta, kun jaettiin hotellihuone. Että... <hysy> ja tota, kun se meni suihku eka, niin hirveä huuto ulina sieltä sen Mustang P51-pommikone tai hävittäjäkoneääni kauhean ulina, ja että mitä tapahtuu, että sattuiko sitä. Ja, ja, niin käy joskus, tulee mangipat, niin se ilmoittaa vasta itse asiassa oikeasti suihkus. Ja, ja mit, mitä kävi? Joo, tähän tuli aika paha hiertymä tuossa lenkillä, kalsarit hitsas. Ja, ja, tota, ja no mä menen suihkuun, tuu pois suihkusta, ja, kohtaan näin jotain ikinä unohda sen jälkeen. Että se oli, mä saan ottaa vähän ilmakylpyä siihen. Hotelli sängyllä. Ja tota toi, toi öö, perse punaisena siinä sängyn mä et en tiedä, mihin mä voin katsoa. Mä et sä että se tarvitsee lääkäri. Että toi ei ole enää normaali. Että toi on niinku, näyttää tosi pahalta. No ei mitään lääkäriä tietenkään suomalainen mies. Suurin tuubi vaseliini, mitä ikinä New Yorkista löytyi. Ja se kävi sen hakemassa ja alkoi sen tota, viikon mittainen rasvausoperaatio. Joka paikkaan, mihin mentiin, niin Tota, mentiin sinne, minne Masan perse. Meitä johdattiin ja käveltiin sata metriä ja ei oteta taksit, ei pysty kävelemään. Ja... tälleen meni tämä viikko näissä rasvaushommissa. Ja... sitten tota, vikana, vikana, iltana, kuultiin oltiin nykis, niin no, mennään, nyt mennään sinne, sinne, luksusravintoloihin katsomaan, missä juodaan 200 viskiä ja, tälleen, ja... ja, ja ä, kui ollakaan, niin perse hitsas taas. Totta Wall Streetin metros, kun tullaan ylös, niin sitten mulla hitsaa taas perse, ei se mitään. Että mulla on tätä rasvaa mukana, että mennään, tota, mennään vaan sinne ravintolaan, niin hän käy. Siellä on bidesuikku, hän saa huuhdeltua tämän samalla ja rasvattua. Mä tuntunut, että on tämä erikoista kyllä, että erikoista Ja, näin, näin mentiin. tosi niin kuin oli, oli no go. Se haisi niin niin paljon paskaa, että hän ei voi mennä. Mä sanoin, me minkä oli tarkoitus olla vitsi. Mutta ei se sitten ollut, ollut vitsi, paino sinne ja, ja tota, puoli minuuttia myöhemmin, kun se tarjoilija ensi oli kysynyt multa, että ettehän te ole mitään pervoja, että miksi toi sun kaveri menee Ja voit se vähän selittää, mä sitten oikein voi. Ja puoli minuuttia myöhemmin sinne aukkaa mä en ehtinyt varoittaa mitään. Ne tulee kirkuen pois ja huutaa, että oh my god, that's fucking disgusting. Ja en voi moittia heitä, että jos he näki saman <laughs> vähänkin se sama näkyy, mitä mä olin muutama päivä aikaisemmin nähnyt, niin onhan se kauheat katottava, Ja tuota, syntyi hämminki, jossa sitten tarjoilija, rauhoitteli sitä, että jee, yeah, yeah, the other Danish guys having some problems. <laughs> Onneksi me tultiin tanskalaisiksi. Asenne on rock. Radio rock.